Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Todellakin tämä ei ole mikään miksi juuri hän video, mutta no, mä kerron vähän tarkemman syyn sitten jossakin vaiheessa. Mutta tosissaan, Bruce Willis on lopettanut näyttelemisen ja syyhän on hyvinkin aiheellinen, eikä mikään semmoinen niin sanottu ura on päätöksellinen, vaan tässä nyt on oikeanlainenkin syy, eli hänellä on afasia, joka johtaa siihen, että hänellä on hieman pientä kommunikointiongelmia niin kuin puheen kanssa ja muutenkin hän ei ihan pysty kaiken kanssa kontrolloimaan itseään. Niin kuin. Ja siihen myös tulee myös mukaan tämmöisiä pieniä muistinkatkoksia, mitä mä näin on käsittänyt olen. Ja semmoista, eli Brucen ura on tosissaan nyt vähän niin kuin se niin sanotusti nyt niin kuin paketissa. Ja mä en ollut mikään hirveä Bruce Willis-fani missään vaiheessa. Mun fanitus on ollut pidemmälti Arskan elokuvissa ja nykyään sitten niin kuin vähän vaihtelee sitten niin kuin TT-näyttelijöiden kanssa. Mutta Brucessa mulla on kuitenkin, Brucelta mulla on kuitenkin semmonen näkemys, että mä ehkä varmaan on saattanut olla vähän liian taharras omalla ulkopuolisella ajatusmaailmalla liittyen näihin Brucen viimeaikaisempiin elokuviin, jotka ovat tosissaan näitä made for DVD-elokuvia, joihin tosissaan on myös langennut Van Damme ja Seagal ja totta kai myöskin Danny Trejo ja kaikki muut tämmöiset, jotka niin aikoinaan oli tosi isoja nimiä, mutta Bruce Willis oikeasti oli todella iso nimi aikoinaan, kunnes sitten nähtävästi tämä itse tilanne, missä nyt tosissaan on vaikuttanut sitten tähän päätökseen, tähän hän ei pysty tekemään enää mitään isomman luokan elokuvia, koska mun tietääkseni hänen viimeisin isomman luokan elokuva, eli kun studiollisesti ja elokuvateatterillisesti oli tämä Death Wish vuonna 2000, muistaakseni 17 vai 18 muistaakseni, ja vai 2019 korkeintaan. Ja sen jälkeen tosissaan hän rupesi tekemään sitten niin kuin putkellisesti elokuva, mikä niin kuin menee suoraan DVD:lle, jossa niin kuin huomaa, että Bruce niin kuin joutuu käyttämään sitten tätä kuuluko, että sitten niin kuin saadakseen niin kuin vuorosana viestintöjä. Ja tässähän tosissaan media teki videon, mutta sitten nyt tosissaan sitä selvisi, mikä oli tämän tapauksen syy sitten, eli tämä afasia sitten. Ja kaiken sen keskellä oikeastaan, mitä mä voisin sanoa prosessista vähän itsestään, niin kuin henkilön omasta mausta on, että hän on hyvin karismaattinen miesnäyttelijä. Mun mielestä yksi niin kuin ikone, kun puhutaan action-elokuvista tietenkin. Ja oli siinä mielessä osaltaan hienoa, että hän päätyi mukaan myös tekemään muun muassa nämä Expendables-elokuvat ykkönen ja kakkonen varsinkin. Kakkonen, koska kakkosessa niin kuin nämä, mun mielestä ensimmäinen Expendables-leffa on omaa makuun ihan suhteellisen ok, mutta sitten kyllä kakkonen niin nostaa enemmän niitä kierroksia ja kolmannen vähän parantelee sieltä tätä asioita, mutta muista kuitenkin kakkonen toimii, koska siinä kuitenkin nämä kasvulun action nikkarit oikeasti menee niin kuin ihan in the action niin kuin moodissa niin kuin tyyliin kohtaukseen, missä nähdään Stallone ja Arska ja Bruce niin kuin samassa revissä ja sitten semmoinen kohtaus, minkä jakaa sitten Arska ja Brucea ja jne. Siis it's so much greatness. Mutta missä tämä meidän saksalaisessa sota, onko se military basessa, vuonna 55 syntynyt action sankari sitten on lähtenyt näyttelemään sitten. Bruce tosissaan on syntynyt kaikkien tietojen mukaisesti Saksassa tai Itävallassa tai Itä-Saksassa korjaan. Ja niin sitten päätyi sitä näyttelemään monien eri tieteen kautta sitten
erilaisiin ohjelmiin ja elokuviin. Tosin hänen tunnetuimpia niin sanottuja töitään niin sanotusti oli tästä TV-sarjasta Konnan koukkuja kahdelle, joka mulle on suhko tuntematon nimike. Joten nyt mennään käytämään Prusen kaikki uraan rooli lävitte. Tosi vanne, mistä mä ainakin hänet muistan, niin sunnuntaina tulee sitten erikoisjakso siitä liittyen hänen yhteen mun suosikelokuvissa häneltä. Ei Die Hardin, koska Die Hard on mun ykkösuosikeleffa häneltä, mutta enemmäkseen se, mikä on mulla on se kakkosuosikelokuva, mikä oikeasti on mulle ehkä one of the best science fiction films I've seen. Koska se on niin crazy. No, vuonna 80 hän tekee pienen tämmöisen ekstra roolin, eli joku palkataan johonkin leffaan, että hei, vilahat vaan elokuvassa. Ja elokuvan nimi on suomeksi Ensimmäinen kuoleman synti, mutta englanniksi se on muistaakseni The First Deadly Sin, jonka mä osasin sitten Frank Sinatra. Ja niinpäin. Sitten hän oli mukana elokuvassa Ein Guru kommt vuonna 80 myöskin ekstrana. Ekstra Sarastro Jünger. En edes halua tutkia, mikä se on. Sitten vuonna 82 tuli Todistajassa tämmöinen pieni rooli. The Verdict-elokuva, missä on mukana Paul Newman, yksi mun suosikkinäyttelijöitä. Ja siinä Brusella tosissaan on tämmönen ekstra rooli, missä hän on onks tää muistakseni tämä todistajalautakunnan tarve, niin tämmönen, joka tutkii tätä tapausta. Sitten vuonna 1984 hän oli Miami Vicein jaksossa ja siitä sitten eteenpäin vuonna 1985 hän oli yhdessä segmentissä TV-sarjassa Twilight Zone hahmona nimenä Peter Novins ja segmentin nimi on Shadow Day. Sitten hän teki jonkun mallin homman Seagramsin baarilutussa ja tosissaan hän teki musiikkiuraa Brunona, tai hänen taiteilijan nimi on Bruno näissä musiikkipiireissä. Ja sitten hän teki 27 Blake Edwardsin ja Kim Basingerin kanssa tämmöisen komedian kuin Sokkotreff, eli Blind Date. En ole vielä itse kyseistä elokuvaa nähnyt, mutta kun kyseessä on kuitenkin Blake Edwardsin komedia, pakko sen olla hyvä. Eli jossakin vaiheessa sen katsotaan. Sitten hän teki rooli-elokuvassa Sunset vuonna 1988 ja sitten BOOM! Vuonna 1988 hän teki TV-sarjan Konnan koukkuja kahdelle. Ja mä en ollut itse tämän sarjan vakiintunen katsoja, eli en katsonut yhtään jaksoakaan tästä sarjasta. Mutta tiedän kuitenkin sen, että Bruce Ura lähti tästä tavallaan vähän käyntiin tästä TV-sarjasta. Kunnes sitten vuonna 1988 maailmaa siunasi yksi parhaita action-elokuvia koskaan, ja mun suosikin Bruce Willis-elokuvaa ehkä ikinä, eli Die Hard vain kuolee ruumiin yli, joka on ehdottomasti action-elokuvien klassikko, mahdollisesti yksi parhaita action-klassikko-elokuvia edelleen, tai ehkä ikinä, ja se antoi erilaisen raamin action-sankareille, mitä aikaisemmat action-sankarit olivat alunperin tähän rooliin myös kaavailtiin, muun muassa Frank Sinatra, Clint Eastwoodia, Rick Harkeria ja totta kai Stallone ja Schwarzeneggeria, mutta kuitenkin sieltä John McTiernan päätti valita sitten kuitenkin joukosta tämän Bruce Willisin, koska tämä hahmo oli vähän toisenlaisempi action-sankari kuin muut aikaisemmat lihaskimput, joiden käden vartavat kuin ladon ovet, vaan enemmän sitä vaan laatua, mitä nyt modernimmat action-sankarit tarvitsee tässä vaiheessa. Elikkä tämä kaveri pystyi haavoittumaan, täällä oli tunteet pelissä, tää oli hemmetin hyvä heittää vitsejä.
totta kai Yippee-ki-yay, motherfucker oli yksi näistä näin, mutta unohtamatta sitten sitä, että tämä oli hyvinkin intensiivinen action-elokuva, joka oikeasti kestää aikaansa melkein joka ikinen joulu. It's a Christmas movie, people. Mutta myöskin sitä, että se on saanut myöskin oman lastenkirjansakin. Ja tämä on saanut jatko-osia, missä Bruce on edelleen mukana. 4 kappaletta. Uskokaa, että aikataan tehty 4 kappaletta näitä elokuvia. Vaikka 5 on tehty, mutta I don't care. Ja sitten sekin, että tämä on saanut vielä sarjakuvaankin, missä mennään alkuperäosiin. Siinä muodossa, mistä tämä McLean lähti mukaan näihin kinkkereihin. Videopelejä. This is a huge franchise. Sitten, mä en ole nähnyt, mutta tosissaan tuli vuonna 1989, hän teki ääniroolin elokuvaan Luke Who's Talking, josta mä itse asiassa kaikki näin viime kuussa. Katsoin kaikki pitkästä aikaa niin kuin putkeen nämä elokuvan sarjan 3 osaa, ja mä olin vähän semmoinen hyvin skeptinen näitä kahtelessa, että kyllä mä niin kuin tavallaan ensimmäistä ihan sille okosti pidin, mutta se oli vähän semmoinen hyvin, hyvin mielenkiintoinen tilaisuus katsoa tätä elokuvaa sarja tai trilogia niin kuin uudestaan, koska siis kolmasosahan on ehdottomasti se sarjan surkea, koska siinä vaiheessa kuitenkin vaan ainoastaan ääneen pääsevät koirat, joita tosissaan on, joiden äänenä tosissaan on Diane Keaton ja Danny DeVito. Mutta kuitenkin alkuperäisessä on, eikä tässä ekassa on Bruce Willis ja muistakseni taas olla Damon Wayans ja pari muuta tunnettua nimeä ja jne. Mutta muistaakseni tämä leffana kuitenkin muuta oli ihan ok, mutta Bruce Willisin sisällyttäminen tähän Mikey-vauvaan ääneksi niin kuin, tavallaan niin kuin, antaa mielipiteitä, niin oli vähän silleen, että I don't know what to think about this movie. No sitten vuonna 90, totta kai meidän suomalaisille tuttu herran meitä Reil Moritz Harjola alias Renny Harlin päätyi tekemään ehkä uransa isoimman elokuvan sen jälkeen, kun hän teki Elm Streetin nelosen, eli Die Hard 2, ja samaan aikaan tosissaan kuvasi myöskin For Fairlane elokuvan. Tosissaan tämä oli Brusen mielestä se vähemmän suosikki hänen Die Hard elokuvistaan, mutta kuitenkin mä itse edelleenkin tykkäsin tästä, kun mä katson tämän uudestaan pitkästä aikaa, että kyllä tämä mun mielestä ainakin viitteli saman puolen. Die Hard kuitenkin vielä oli, että vaikka hieman tästä vähän paistaa Rennylle semmoinen, että tehdään vähän suomalaisen näköinenkin tästä, mutta kyllä tämä on täysverinen Hollywood action-elokuva, ja Bruce on tässäkin ihan parhaimmillaan. Tosiaan mua on vähän ihmetyttä, että mikä takia toiminta alkaa niin nopeasti, mutta you know what, if the movie poster says it's a non-stop action movie, it has to be a non-stop action movie, ja tässä oikeasti mennään ihan täysillä. Sitten samana vuonna 90 tuli elokuva Hei, kuka puhuu myös, missä tosissaan Bruce Willis taas tekee paluun Mikein ääneksi, kunnes sitten Kirstie Alleyn tämä en muista sen hahmon nimeä, mutta putkaitaa sitten Mikein viereen pikkusisko, jonka äänenä sitten Roseanne Barr. Ja tämä oli mun mielestä aika paljon parempi ensimmäiseen verrattuna, oli hitusen vaan, mutta ei niinku silleen, että se olisi niinku bommi, mutta siinä vaiheessa, kun Gilbert Goffrin, I can't touch you anymore, niin mä olisin, I love this movie. Mutta tää oli mun mielestä ihan kohtuu hyvä puoli, äänipuoli mun mielestä Brusen kohdalla tässä vaiheessa, koska siinä vaiheessa, kun se papaattaa itseksi, siinä ekaisuudessa se mun mielestä oli paljon paremmin, kun se papaattaa jonkun muun kanssa, ja Rosenbauer, vaikka suhteellisen ärsyttävä naisääni hänellä onkin, mutta kuitenkin hahmollisesti, niin kuitenkin näiden kahden komediallinen ajatus oikeastaan on ihan ok tässä jatko-osassa. Sitten hän teki elokuvan, samana vuonna 90 tuli elokuva Turhuksen Rovio, joka on kuuluisa huonoudestaan, ja sitten siitä myöskin, miten yksi elokuvan kuvaltaista kohtauksesta maksoi maltaita. Jos ette tiedä, mikä kohtaus, katsokaa Patrick H. Williamsin video liittyen tähän näin. Sitten elokuva Tappuvat ajatukset 91, en ole nähnyt.
Ja sitten 91 tuli Hudson Hawk Varkaista parhaille. Ja tämä ei ole mitään aprilipilaa. Mä tykkään tästä leffasta. Mä veikkaan, että siellä on muitakin ihmisiä, jotka on silleen, että hey, that's a very good movie. It is a very good movie. Se on oikeasti aika hauska, aika seko, aika silleen niin kuin, what the hell. Mutta se on oikeasti vähän sellainen leffa, missä niin kuin ei vaan tarvitse, kannata oikeastaan ajatella kaikestaan mitään. Se vaan oikeasti on olemassa, se on olemassa vain sen takia, koska se on vaan niin mielettömän hullu elokuva. Mä tykkään tässä sen takia, koska se ei yritä olla semmoinen väkisin hauskaa. Tässä on tosi hienoja oivaltavia kohtauksia. Niin kuin, siis semmoisia hetkiä, mitkä niin oikeasti niin kuin, mulle kösintä jäänyt mieleen. Mutta niin se Gulan Yogi ja kaikki tämmöiset näin. Mutta mä oikeasti tykkäsin tästä leffasta. Ja musta kyllä katsoin tämän uudestaan. Et en mä tiedä, että onko tämä nyt sitten niin huono kuitenkaan. Että it's actually a funny movie. Mutta ei mun suosikkomedioita tietenkään, mutta I like it. Sitten vuonna 1991 tuli myös Billy Bathgate. Sitten 1991 tuli myöskin The Last Boy Scout. Ja en ole tälle fafani. Mä näin tämän vaan kerran, en muista paljon oikeastaan mitään tästä. Muistan vaan sen ja tiedän sen, että Damon Wayansilla ja Bruce Willisillä, eli Luke Stalkin parivalikolla, jolloin emme nyt tämän leffan kanssa hyvin sukset niin ristiin, eli siis oikeasti meni suksesta ristiin aika rumasti jossakin kohtaa, eli piti näytellä kavereita, harmi. Mutta muistelin, että elokuva alkaa mielenkiintoisella tavalla ja etenee mielenkiintoisella tavalla, mutta ei oikeastaan jätä silleen niin mitään erikoista varalle. Tämä on mun mielestä, ja mä en siis syntynyt tämän leffan parissa, mä en osaa silleen niin kuin immersoida itseäni sen leffan maailman sisällä ja siihen aikauteen, koska joo. Sitten hän teki roolin itsenään elokuvassa The Player -pelimies, mikä on Robert Altmanin hienompia elokuvia mun makuun. Sitten hän vaihtoi vähän komediallisempaan maailmaan takaisin, kun hän teki Robert Bob Zemeckisin kanssa elokuvan Death Becomes Her, eli Kuolema pukee häntä, mikä on jumalaisen karu ja kaunis ja hauska elokuva, jonka pääosa tosissaan näyttelee Meryl Streep, Goldie Hawn ja tietenkin Bruce Willis. Tämä on hyvä tämmöinen, hyvin semmoinen surrealistisen, ei kömpelö, mutta semmoinen hyvin niin kuin omituinen komedia malliudesta ja itsensä täydellistämisestä ja kaikkea niin kuin sekoja. Mun mielestä, vaikka mä normaalisti en merkitystä rippeä tässä kehon, mutta she's so funny in this movie. Ja Bruce Willis tekee tosissaan tämän Dr. Ernest Menville rooli, mikä on tämän näiden kahden naisen niin tämmöinen entinen mies. Niin Bruce Willis oikeasti on ihan hemmetin hyvä tässä leffassa. Vaikka niin kuin tunnistaa, että se on Bruce Willis, mutta et se oikeasti, siis you can see he is very funny comedic actor also. So he can do action, but he can do also comedy. Missä tullaankin eli seuraavan komedialokuvan, mutta tämä on cameo, mutta tämä on tosi hyvä cameo. Ja jos kukaan ei ole nähnyt tätä elokuvaa, I really, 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 really want to say, watch this movie. Eli kyseessä on National Lampoon's Loaded Weapon, eli ladattu ase 1. Ja nyt totta kai elokuvahan parodia tappava ase elokuvia aina kolmanteen asti. Ja tässä on semmoinen kameakohtaus, missä Bruce Willis vilahtaa John McClanein roolissa. Ja voin sanoa, se on semmoinen kamea, mitä ei osannut aavistaa silloin aikana, kun itse kerroin, että that's Bruce Willis, mitä hittoa. Ja se on hieno kohtaus, mä en kerro missä kohtaa, mutta se oli niinku semmoinen, that's a great cameo. Sitten vuonna 1993 Jokikyttä, suorastaan ei kiinnosta, vaikka hahmo nimi on Tom Hardy. Sitten vuonna 1994 Quentin Tarantino,
heti eräisen vuodoksen jälkeen tekee elokuvan Pulp Fiction, ja sitten kaikki onkin siinä sitten, että kyllä tämä kaveri on hyvä ohjelma elokuva ja myös käsikirjoittama elokuva, koska tämähän voitti parhaan alkuperäisen käsikirjoituksen Oscarin samana vuonna 1995. Pulp Fictionissa tosissaan Bruce Willis näytteli Butch Coolidgea, tämmöistä nyrkkeliä, joka managerin pyynnöstä ja tämä myöskin pyynnöstä ei ota siihen pyyntöön mitään vastausta, vaan mutta se turpaan tätä vastustaa sitten ja pakenee sitten ja joutuu sitten lähtemään pakoon reissulle. Ja tässä vaiheessa Bruce on oikeasti ihan hyvillä. Tässä on hienoja kohtauksia hänen uraansa. Mun mielestä tämä Pulp Fiction on semmoinen, joka oikeasti näyttää kaikkien näiden näyttelijöiden hienot suoritukset yhdessä elokuvassa. Travolta on hemmetin hyvä, Thorman on tosi hyvä, Samuel Jackson on tosi hyvä, totta kai Bruce Willis on tosi hyvä, muun muassa Christopher Walken, ei Patrice Arquette, vaan tämä, se on Arquette kuitenkin se naisnäyttelijä, mutta sitten tosissaan on tämä Alexis Arquette on mukana tässä näin, mutta muun muassa anyway, kuitenkin Pulp Fiction on kuitenkin, Ving Rhames, it's a massive movie, mutta Bruce Willisin, tämä Butch-tarina kuitenkin on siinä mielessä jäänyt kaikille varmaan mieleen siitä, mikä tapahtuu siellä asekaupan, niin siellä, tai se onko se joku panttilainama, niin sen, siellä kellarissa tapahtuu pieni hämäräjypuuhi, ja sitten, miten hän tulee sinne paikan päälle sitten, niin se on semmoinen hieno yksityiskohtaisen näyttely, miten se valikoi, että moottorisaha vai samuraimiekka, moottorisaha tai samuraimiekka. Ja kaikki muutkin tosi hienoja hetket siinä on kuitenkin on. Mutta tämä on mun mielestä prosee niin tämmöisiä hienoja normaaleja rooleja, mitä se pitää tässä leffassa. Toista samaa mieltä voisi sanoa kuitenkin elokuvasta vanhat vaihto, eli North, joka tuli vuonna 1994, missä no, lyhyesti sanottuna se kertoo tämmöisestä pienestä pojasta, joka päättää, että hän ei ole sovelias hänen perheensä ainoaksi pojaksi, niin hän päättää sitten, että hän pakenee ulkomaailmasta suoraan Ostarille, ja Bruce Willis tulee hänen paikan päälle sitten tämmöisessä pääsiäispuvun asussa, this is true. Ja sitten vaihauttaa, että sitten yhtäkkiä tämä poikata näyttelijä Elijah Wood mukaantaa sitten ja näkee sitten semmoisen fantasiaomaisen unen sitten siitä, miten hän vaihtelee sitä eri perheitä. Ja okei, Rob Reiner on hyvä ohjaaja. Hän teki Princess Bridein ja hän teki myös Kometan Seattleissa ja kaikki muut hienot elokuvat, mutta eikö olisi joku toinen? Se on joku toinen taso tässä Kometan Seattleissa, mutta anyway. Hän teki kunnianmiehetä piirrä, totta kai. North, oh, don't watch North, this movie is offensive, this movie is very offensive, mutta Bruce Willis tämän kertojen roolissa ihan ok, mutta elokuva sisältö itsessään on not a good one. Sitten vuonna 1994 myös Bruce Willis teki elokuvaan Yön väreet, josta mä olen sen verran tietoinen, että tästä pyörii kaksi eri versioita ja kummankaan ei mene yksi yhteen toisessa kanssa. Sitten hän teki Muppettien kanssa pienen lyhyt videon ja sitten vuonna 1994 tuli myöskin elokuva Kukaan ei ole täydellinen, missä mukana nämä on sitten Paul Newman. Ja sitten 1995 tuli Die Hardin kolmas elokuva, ja sen jälkeen se oli vähän niin kuin hiljaista muutamia vuosia, sitten tulee seuraava Die Hard, mutta Die Hard Koston enkeli oli mun ensimmäisiä Die Hard-leffoja, joita mä koskaan näin itse asiassa, this is true. Ja mä näin VHS-nä, näinkö mä sitten ihan kasettikotelosta vai sitten ihan normaalista pahvisesta kotelosta otettuna. Ja tämä on semmoinen Die Hard-leffa, mikä oikeasti on joka ikisen fanien niin kuin, just semmoinen kamppu, että onko se ykkönen vai kolmannessa parempi. Ja mä koetan tämän viikonlopun aikana katsoa uudestaan nyt ainakin vähintään nelosen, koska mä nyt katson näitä pitkän aikaa, on se löytyy Disney Plussa, niin voin katsoa ne sieltäkin, niin
vähän päätellä, että olisiko se kolmonen kuitenkin ykköstä parempi, koska ykkönen kuitenkin, it's a classic, it's a very classic action movie. Mutta kolmosessa on jotakin semmoista, jotakin sieltä löytyy sieltä oikeasti, mikä voisi vähän nostaa sitä paremmuslahan tosissaan tasoa. Tässä on tosissaan mukana kolmonessa, on mukana Willisin mukaan lisäksi on Jeremy Irons ja tuntuu Samuel Jackson ja suomalaisittain Toni Viikinkin Halme. Semmosta. Mun mielestä kolmonen on, tässä kolmannessa Die Hardissa on kaikki palat kohdalla. Tässä on tosi hieno idea tosissaan, miten tämä Jeremy Ironsin hahmo vähän kusettaa Willisin ja Jacksonin hahmoa niin kuin ympäri New Yorkia ja miten nämä pommit sitten vaihtuu, että mikä on totta ja mikä ei. Ja tämä on niin kuin oikeasti, tässä on yksi semmoinen CGI Blue Screen Green Screen kohtaus, mikä on vähän silleen, että that's a good one, mutta tässä on kuitenkin tosi hienoja takajakohtauksia, muutama kappale. Ja siis tämä oikeasti, tämä leffa menee mun mielestä ehkä paljon nopeammalla tahdilla kuin kakkonen, koska no kakkonen on kuitenkin perus, vähän niin kuin Die Hard on Airport, mutta sitten Die Hard 3 on vähän niin kuin, että Die Hard Everywhere in New York, niin sanotusti. Sitten Bruce teki tämmöisen segmentin elokuvan Four Rooms, mikä mun löytyy vieläkin tuolla hyllystä, mä en vielä kattonut sitä, mutta jossakin vaiheessa katsoa. Sitten hän teki Terry Gilliamin kanssa tieteiselokuvien yhden klassikon, eli 12 apina, missä on tosi hieno loppu oikeasti. Mä en aavista näinkin hieno loppua. Ja mä vastikään tuossa katsoin Minty Comedics Artsin videon tähän liittyen, niin vois kyllä katsoa tätä uudestaankin. Tää oli tosi hieno pätkä. Sitten vuonna 1996 hän teki elokuvan Last Man Standing, ja voin sanoa, mä en näistä kaikista periodileffoista oikein välitä, ja mä en oikein ole tämmöisten kaikki leffoista, mutta tämä on kuitenkin Walter Hillin elokuva. Mutta aina kun mä näen tämän leffan niin kantena ja kuvia tästä niin ja vähän pätkiä, niin mä oon vähän siihen, että en mä oikein tiedä, mä en oikein sovella tätä niin kuin Bruceen elokuvakategoriaa, mutta mä voisin ehkä antaa teille mahdollisuuden, mutta koitan pitää mahdollisimman hyvät ajatukset pois niin kuin tässä, että se olisi taas hyvää, vaan tämä olisi ihan ok. Sitten hän teki äänisuorituksen, mutta tämä on tosissaan sitä aikaa, kun hän taisi vielä olla Demi Mooren kanssa yhdessä, niin tämä MTVn suosittu sohvalla höröttelevä parivaljekko Beavis ja Butthead teki oman elokuvan vuonna 1996. Ja tässä elokuvassa Bruce Willis ja Demi Moore tekevät tämmöisen rikollispariskunnan rooli äänisuorituksen, missä tosissaan Bruce Willis on Muddy ja sitten Demi Moore on tämä toinen osapuoli. Ja tämä oli semmoinen mielenkiintoinen luovaltaus Brucella tehdä animoitu elokuva ääni. Sitten hän teki vuonna 1997 The Fifth Element. Ai, että tämä on hieno elokuva. Tämä on Bessonia parhaimmilla heti Leonin jälkeen. Mä en tosissaan voi sanoa se enempää monta kertaa mainin tämän leffan oikeasti. Mä oon nähnyt Leonin varmaan jotain 2-3 kertaa. Mä oon nähnyt Fifth Elementin vähintään 50 kertaa mun elämäni aikana. I just cannot stop liking this movie. It's so visually pleasing. Mä tykkään tästä leffasta. Niin, tässä kaikissa on kaikkein hienoa, mitä mä tykkään skifileffasta. On värikäs, tää on omaperäinen. Tässä on paljon semmoisia asioita, mitä oikeasti niin mä tykkään skifileffoissa. Ja tää ei yritä olla kaikilla tapaa liian erikoinen, vaan tässä on kaikkea, mitä kaikissa skifileffoissa on. Mutta tää on tosi hyvä myös action-leffa, ja tässä on tosi hauskaa komediaa. Valtavasti kansainvälisesti, mutta myöskin ulkomaalaisestikin tunnettuja kasvoja. Plus mukaan lukee myöskin se, että tämä leffa teki Mila Jovovichista niin kuin täysin ison tähden, mutta myöskin se, että tämä on hyvin eurooppalainen elokuva, niin Bruce Leesin näkeminen pääsankarina on oikeastaan tosi mielenkiintoista, mutta plus myös sekin, että miten upea tässä nämä alienin maskeeraukset, plus myöskin se, että miten tämä on jotenkin niin kuin niin
taiteellisenkin oloinen leffa, mutta siitä vähän myöhemmin se lisää sunnuntaina. Sitten hän teki pienen visitin TV-sarjan Hulluna sinuun, Bruce-velisinä. Sitten hän teki tosissaan TV-sarjaversion henkilöstä nimeltä Bruno the Kid, mikä tosissaan on liittynyt hänen taiteilijanimensä musiikkipiireissä. Ja tätä sarjaa tehtiin 36 jaksoa. Sitten hän teki vuonna 1997 elokuvan Sakaali. Monelle tunnettu elokuva, mikä on tehty osittain kuvattu Suomessa. En ole itse kyseistä leffaa nähnyt, mutta kyllä se kuitenkin takaraivossa pyörii, että voisi katsoa tässäkin vaiheessa. Sitten hän teki elokuvan Salasana Mercury vuonna 1998. Tämän mä näin muistakseni kerran, mutta mä en muista niin paljon, mutta sen mä ainakin muistan tässä, että tämä Skidia, jolla on tämä autismi, muistaakseni, niin sitä näyttelee Miko Hughes, joka on tunnettu elokuvasta Pet Sematary ja New Nightmare ja toi Spawn. Sitten 1998 tuli myöskin eikä tämä Michael Bayn katastrofielokuvissa tunnettu, koska Michael Bay hyvin vähän teki tämmösiä, koska Michael Bay tuntee siitä, että hän tekee valtavia action-elokuvia. Niin mä veikkaan, että Michael Bay oli vähän pakko niin tuoda mukaan omaa katastrofielokuvaa sisältöään. No, kun tosissaan Emery teki omiaan, niin Michael Bay varmaan ajatteli, että mä voisin tehdä vaikka omaani. Ja hän teki sitten elokuvan Armageddon, jonka sitten muistaakseni käsikirjoitti nuori J.J. Abrams, Jonathan Hanslaihin ja ton Hensleihin ja sitten voisiko lähdetä nopeammin. Ja Tony Gilroy ja joo, eli J.J. Abrams käsikirjoitti tämän Jonathan Hensleihin ja sit kanssa ja muistaakseni sen taas olla muun muassa Robert Roy Pool mukana ja tää oli vissi joku adaptaatio Tony Gilroy ja sellainen Sher Salarnon jutusta. Näin, käsittäisin näin. Mutta siis joo, Armageddon, en ole elokuvan ystävä, mä kuitenkin olen nähnyt sen varmaan vain kerran, mutta muistelisin kuitenkin, että elokuva on ihan kohtuu hyvä viihteellinen teos, mutta sen mä ainakin muistan siitä, että leffa päättyy siihen, että Batman menee takaisin maahan ja John McClane jää siihen meteoriittiin ja se on siinä. Ja tästähän tehtiin oma parodia-elokuvansa, mutta ei siitä sen enempää. No sittenhän Bruce Willis teki elokuvan Poikkeustila, mikä mua kiinnostaa suuresti, katsoi jossakin vaiheessa, tämä on vuonna 1998 tehty kanssa. Sittenhän teki videopeliesiintymisen, ensimmäisen julkiksen tekemän videopeliesiintymisen videopelissä Apocalypse vuonna 1998. Muistan aikoinani tämän hetken, kun mä olin oliko vai viides topissa vai jossain toisessa samankaltaisessa liikkeessä, kun oli sillä esillä. Mä kokeilin tätä peliä ja mä muistelin, että se oli hyvin, hyvin sekava peli taas ollut muistakseni. Sitten hän teki pienen esiintymisen TV-sarjassa Ally McBeal. Ja sitten hän teki Autokauppias Jumalan armosta elokuvan, eli Breakfast at Champions, muistakseni taas olla F-nimi on. Tää on taas semmosia erilaisia projekteja hänelle. Sitten vuonna 1999, samana herravuonna, tuli myös tämä M. Night Shyamalanin teos Kuudes aisti, joka sitten meikäläiselle spoilaitu ikävä kyllä tuho-osaston kautta tämä käänne, mutta I don't care. Katson kuitenkin leffa siitä huolimatta ja tämä käänne on aivan mahtava. Tämä on semmoinen käänne, mitä mä osan itse aavistaa. Ja vähän niin kuin voin sanoa, että Kuudes aisti on mun mielestä edelleen se The Best Shyamalan elokuva, koska tämä on kuitenkin semmoinen ehkä hänen yksi parhaimmista. Mun suosikki tulee kohta vastaan siinä mielessä, koska tässä on hieno juonitelma. Tämä oli Shyamalanin niin kuin tämmöinen iso nousu niin kuin oikeasti sisäpiiriin tekemään näyttämään ihmisille, että
hän osaa tehdä tosi mielenkiintoisia elokuvia. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun Newsweek teki tämän artikkelin, että hän on uusi Spielberg, joo, ei välttämättä kuitenkaan. Mun mielestä Shyamalan on hyvä tekemään leffoja, mutta mä luotan siihen, että hän tekee semmoisia leffoja, mikä niinku on oikeasti tosi hyviä. Unbreakable, mutta myös hän on tehnyt ikäväkseen tosi huonoja elokuvia. Old. Last Airbender. Arvoista sentään. Sitten hän teki Michelle Pfeifferin kanssa romanttisen komedian. Oliko Michelle Pfeiffer tässä? Kyllä vain. Tunnistan tästä hymynkaaresta. Eli tarina meistä kahdesta. Story of Us. Sitten 2000 hän teki elokuvan The Whole Nine Yards, jossa on mukana myös muun muassa Matthew Perry. Kuullut tästä ihan kohtuuhyvät mietteet. Sitten hän teki Frendeissä Emmy-palkinnon arvoisen suorituksen kolmessa jaksossa näyttämään hahmoa nimeltä Paul Stevens. Sitten hän teki Disney-elokuvan The Kid pojasta mieheksi. En ole nähnyt vielä kyseistä elokuvaa. Ja sitten 2000. Mä veikkaan sille joku tuon sille, että miksi tämä leffa, mutta Unbreakable on todella hieno elokuva. Kyllä, se on kyllä vähän semmoinen supersankari juttu, mutta tässä on mielenkiintoinen juonitelma, että miten määritellä ihmisen kohtalo. Koska jos jollekin ihmiselle määritellä joku kohtalo, niin totta kai se määrittyy omaan niin valinnan kautta, mutta mitä sitten, jos joku määrittää sulla sen kohtalon, että sitten tulee sulla tavallaan semmoinen kirous, mutta semmoinen vähän niin kuin osittainen lahja sitten siitä, että sä nyt oot tässä hommassa mukana. Eli Unbreakableissa tosissaan Bruce Willis näyttelee henkilön nimeltä David Dunn, joka on niin kuin tämmöinen turvamies, joka on sitten jonka hänen heikkoutensa niin kuin on tavallaan vesi. Ja sitten niin sen kautta tämä leffa niin kuin tavallaan antaa semmoista origins tarinaa niin kuin tälle David Dunnin niin kuin hahmolle, ja tämä Samuel Jacksonin hahmo sitten niin kuin on niin kuin tämän tarinan pahis sitten siinä vaiheessa, eli niin kuin sarjakuvalehdissä pakko olla se pahis sitten, niin hän niin kuin on se pahis sitten. Ja mä tykkäsin tästä leffasta sen takia, koska ekan kerran mä näin, niin mä olin vähän silleen, että no, en mä tiedä, mitä sitä voisi ajatella, kun mä näytin siinä vasta supersankarin elementtiä. Vasta sitten, kun mä rupesin katsoa tämän toisen kerran ja kolmannen kerran, mä olin niin kuin silleen ihan pelissä mukana, että tämä on oikeasti tosi hyvä leffa. Mä olisin kyllä katsoa tämän välittömästi tämän viikonlopun aikana. Heti kun mä näin viimeisimmän varreeksen, mä katson tämän näin. Tämä on oikeasti tosi hieno pätkä. Tämä pitää oikeasti katsoa vähintään 3-4 kertaa. Ja toki se tajuaa tämä juone, mikä tässä oikeasti on tämä juone. Että ei ole pelkästään tarina semmoista miestä, joka niin kuin on heikoksia vaan sen takia, että se ei pysty niin kuin tavallaan, että se ei kuolla tässä alun onnettomuudessa, vaan että tässä joku tyyppi määrittää hänen kohtalonsa vaan sen takia, koska hän huomaa se ero, miten, niin kuin, miten muut ihmiset näkee siinä tyypissä sitten. Sitten hän teki vuonna 2001 elokuvan Bandits. En ole kyseistä elokuvaa nähnyt, mutta kiinnostunut jollakin tavalla. Sitten vuonna 2002 teki Heartsworin ja elokuvassa Grand Champion on mukana myöskin tämmöinen hyvin pienet tähdet saanut pisteytys. Sitten elokuva True West, Tears of the Sun, mistä nyt mä tavallaan sitten jotain juttua luin, että tämän leffan kautta sitten alkoi nämä afasia oireet sitten ilmentymään vissiin kuin tämmöisen vissiin tämmöisen räjähdepanoksen yhteydessä, että päähän tuli semmoinen pieni osuma ja niin kuin vähän vaarioitti sitten kaikki johdot sitten toiseen suuntaan. No, sen jälkeen hän teki ääniroolin elokuvaan Villit Ipaille, eli Rugrats Go Wild. Ja sitten hän teki cameo-roolin elokuvassa Charlie's Angel Full Throttle. Mä en muista missään kohtaa se teki sen cameo, mutta se on kuitenkin tämmöinen pieni lyhyt rooli. Sitten hän teki jatkoa elokuvalle koko potti-elokuvassa, eli The Whole Ten Yards. Sitten hän teki Bruce Willis cameon elokuvassa Ocean's 12, mikä on siis leffa on Panttivankin vuonna 2005, mikä on itse asiassa aika hyvä leffa.
Sitten vuonna 2005 tuli Sin City, jossa näytetään tätä Hardikania, tätä kyttää, joka suojelee tätä pienetä tyttöä siihen asti, kun hän saa tietää, että tästä työstä on kasvanut vähän muutakin. Mun mielestä Sin City on ehdottomasti näitä sarjakuvaleffojen hiljaisia mestariteoksia. Välttämättä tähän ei kaikkia maku, mutta tämä on todella tämä on hyvin, hyvin lähellä sitä lähdemateriaalia, että muutamia asioita sieltä täältä on muokattu tämän ensimmäisen leffan suhteen. Mutta se mä kuitenkin mun sanoin, että mun lempitarinointa tästä ehdottomasti, vaikka mä kuitenkin tykkään tästä Hardikan osuusta, missä on Bruce Willis, niin mä tykkään tästä, missä on Clive Owen ja Rosario Dawson. Mä tykkään siitä ehkä paljon enemmän, koska se on paljon semmoinen voimakas valoisempi. Mutta muun muassa tykkään myöskin tästä, missä on toi Mickey Rourke, joka näyttelee sitä Marvia. Siis ihan jäätävä iskuvoimana, mutta kyllä mä enemmän siihen keskivaiheen tarinaan kuitenkin pystyn uppoutumaan paremmin, koska se on toimintapainotteisemmin, mutta siinä on tosi hienoja hetkiä muutenkin. Mutta kyllä tämä Hardiganin osuus, missä Bruce Willis on mukana, niin tämä on niin kuin tosi erikoista Brucea niin kuin pitkään aikaa. Mutta on siis ihan mahtava leffa. Sitten hän teki esiintymisen TV-sarjassa 70's Show ja sitten elokuvassa Alpha Dog hän oli mukana. Tämä mua myös kiinnostelisi jollakin tapaa. Sitten hän teki hyvin mielenkiintoisen elokuvan tämä tyyppi oli pitkäaikainen otsikoista poissa niin kuin elokuvallisesti ja näyttelisesti tämä Josh Hartnett, joo, eli elokuva Lucky Number 11, mikä on tämmöinen vähän niin kuin tämmöinen uudenlaisempi tarantinomainen elokuva, mutta siinä on tosi hieno käännä tässä lopussa. Tässä on tosi hieno käännä tässä leffa lopussa. Mutta tässä leffasta aikoo, mä oon nähnyt tämän leffan. Sitten tosiaan Bruce teki ton Dick Donnerin, eli Richard Donnerin kanssa teki tämän 16 Blocks, mikä on oikeasti tosi viihdyttävä leffa. Erittäin hieno leffa, kannattaa katsoa. Sitten jotenkin äänirooliin taas animaatioelokuvan Yli aidan. Ja mä en ole tämän leffan fani, ja mun mielestä tässä Bruce Willisikin on vähän miskastettu tähän Arcee-pesukarhun rooliin, mutta tuli muuten ihan jees leffa, mutta nykyään kun tätä katsoin, niin tämä on vähän semmoinen liian ei niin naseva-alainen leffa enää. Sitten hän teki elokuvan Fast Food Nation. Mä oon tainnut ehkä nähdä tämän leffan. Mä en ole ihan sata varma. Olen ehkä tainnut nähdä tämän leffan. Sitten hän teki unkreditoitavan rooli elokuvassa Astronaut Farmer, missä on Billy Bob Thornton. Sitten kaikki muistaa elokuvan Grindhouse, missä tosissaan yhdistettiin kaksi elokuvaa. Ja siihen sitten tuli näitä trailereita mukaan. Mä tykkään enemmän tästä Planet Terror-elokuvasta, koska se on just semmonen mun makuuni. Dead Proof, ihan fine, mut vaan siinä vaiheessa, kun ehkä mun mielestä leffan paras osa oli nää ajokohtaukset itsessään, mut muutoin se dialogin suoltaminen oli mulle vähän semmoista liian paksua, ja vähän tuntui siltä niinku, että se olisi voinut olla ehkä enemmän toimintapainotteessa jollapa muutenkin. Mut joo, Planet Terrorissa tosissaan Bruce Willis näyttelee henkilöä nimeltä Muldoon, jossa hän näyttelee tyyppiä, joka kerää muistaakseni tämmöisen pienen pussin. Sanotaanko miesten biljardipalloja. Sitten hän teki elokuvan Perfect Stranger vaara verkossa vuonna 2007. Sitten 2007 hän teki myöskin paluun John McClanein saappaisi elokuvassa Die Hard 4.0, eli Live Free or Die Hard, josta sitten kaikki tietäneet, että tämän jälkeen sitten hän tapasi kuvauksen aikana Kevin Smithin. Kevin Smith suorastaan pudotti puhelimensa lattialle, kun hän sai tietää, että Bruce Lee soittaa, että tehdäänkö leffa. Mutta Die Hard 4 mun mielestä on tosi hyvä. Tämä on edelleen, vaikka tämä on silleen ihan paras Die Hardia, mutta
sitä välimaasta tässä kuitenkin vielä toimii tämä Dahrmanin fiilis kuitenkin tässä, että kyllä mä tästä edelleen tykkään. Sitten hän teki Nancy Drew, okei. Okay. Sitten The High School Conspiracy vuonna 2008, What Just Happened, missä hän näyttelee hahmoa nimeltä Actor. Sitten mielenkiintoisen oloinen, mutta hyvin semmoinen aika perus skifi-jännäri kuin Surrogate, sijaisrobotit. Mutta siinä mielessä aika hyvin, hyvin tehty leffa kuitenkin mumma kuoli. Sitten tosissaan vuonna 2010 hän teki elokuvan Parikyttää. Ja tämä tosissaan menee tällä tavalla, että tämä on juuri tämän Kevin Smith-ohjelman elokuva, mutta tämä oli ihan täysin niin kuin hänen ainoa ohjaus, mikä hän on tehnyt uransa aikana, mikä niin kuin ei liity millään tavalla hänen View Ask Universeen niin kuin aikaisempiin elokuviin. Mutta mä oon katsonut tämän vähintään 3 kertaa, ja mä en oikein tästä löydä sen enempää niin kuin hauskuutta, että mä veikkaan, että Smith halusi tehdä tämän sen takia, koska tässä on kuitenkin Bruce Lee pääosassa, mutta tästähän löytyy, tässä Kevin Smithin kirjassa Tough Shitissä löytyy tarinaa tähän leffan sisältöön liittyen, mutta nyt on kuitenkin Kevin Smith antanut anteeksi sitten kaiken tämän Brucelle sitten siitä, koska mä vähän veikkaan, että se saattoi ehkä olla toi sen aikana afasia tilanne, mikä hän oli päällä sitten, että hän ei ollut ihan johdonmukainen sitten näissä ohjaushommissakaan sitten, niin tätä Kevin ohjaushommissa sitten, että sekin saattoi osaltaan vaikuttaa sitten siihen, niin sen hänen käytöksensä sitten, niin että mutta joku päivä mä kyllä kuitenkin pyrin katsomaan kopautin uudestaan tai saman mietteen, mutta mä muistan ainakin sen leffana, että ei tämä niin paljon narrua kuitenkaan tarjonnut, mutta mä vähän veikkaan, että tämä oli vähän semmoinen tämmöinen erilainen bodycup-elokuva, mutta sitten, että millä tavalla tämä sitä rakentuu sitä kaiken keskellä sitten. Niin. Sitten tosissaan vuonna 2010 Sylvester Stallone otti yhteyttä kaikkiin action-kavereihin. Hei, lähdetään tekemään action-leffaa. Mikä se leffa nimi on? Expendables. No, ei sitten muuta kuin lähdetään. Ja mä olin tosi innostunut tästä leffasta. Mä näin leffon tosissaan sitten myöhemmin sitä DVD:nä ja mä olin vähän ei oikein lähtenyt mulla, mutta sitten tosissaan kakkonen lähti mulla, mutta kyllä mä tästä ykkösestä osittain tykkään, mutta tosissaan tässä tässä kahdessa elokuvassa Bruce Willis näytteli hahmon, jota Mr. Church sitten, ja eli tämä on tämä, joka niin kuin pistää tämän homman liikkeelle sitten näistä elokuvista sitten. Sitten hän oli mukana 2010 elokuvassa I'm Still Here, missä Joaquin Phoenix oikeasti kusetti kaikkia ihan täysillä. Tämä oikeasti ansaitsee tämä elokuva näytön. Oikeasti tämä leffa oikeasti kantaa katsoa, koska tämä on tosi hieno kusetus. Ja muistaakseni Casey Affleck taisi olla toinen, joka niistä tässä aviitteli tässä kusetuksessa. Bruce näkyy itse tässä ja näkyy itseään tässä elokuvassa. Sitten Bruce teki elokuva Red perustuu sarjakuvaan täysin erilainen, mitä tähän elokuvaan voisi verrata oikeasti. Täysin erilainen sarjakuva. Elokuva on ei lähtenyt mulle, eli ei nappaa. Sitten hän teki elokuvan Set Up vuonna 2011, sitten Cax 44. Sitten hän teki Lady Favoritin, sitten vuonna 2012 hän teki The Cold Light of Day. Sitten hän teki mielenkiintoisen aluevaltauksen yhden mun suosikkiohjaajan, eli Wes Anderson elokuvan Moonrise Kingdom, joka voisin katsoa tässä hetken päästä sitten uudestaan kanssa. Ja siinä hän näytteli hahmoa nimeltä Captain Sharp, eli tätä leirin muistaakseni johtajaa. Sitten tosissaan hän teki paluun Expendables-ryhmittymään elokuvassa Expendables 2, ja ehdottomasti mun mielestä paras näistä Expendables-leffoista. Sitten hän teki elokuvan Looper Ryan Johnsonin kanssa sitten, ja tosissaan tässä niin kuin elokuvassa, mä en muista mikä tämän tarina varsinaisesti oli, mutta tässä oli kuitenkin tosi hieno idea,
Mä näyttää vaan muistaakseni kerran, mutta mä ainakin sen kuitenkin muistan sitten tästä leffasta, että tää oli viimeisiä tosi hyviä Bruce Willis-elokuvia. Sitten hän teki elokuvan Fire with Fire ja sitten tämmönen leffa kuin A Good Day to Die Hard, mikä tää on, en mennä kuullutkaan. Sitten G.I. Joe Costo vuonna 2013. Fuck it, Die Hard 5 on paska elokuva, se on siinä eteenpäin. Tosissaan G.I. Joe Coston kohdalla hän teki niin sanotun tämmöisen, että hän niin kuin näyttelee alkuperäistä Joe tässä elokuvassa. G.I. Joe Coston leffa on ihan mun mielestä kuitenkin ensimmäinen on sen verran parempi, koska siinä kuitenkin tapahtuu paljon enemmän, siinä on räjähdyksiä päälle 250 kappaletta, jos muistan oikein laskeneeni. Sitten Red 2, jatko-osan teki, muistan leffasta tosi hyvin hyvää, koska mä näin sen vain kerran. Sitten hän teki paluun Sin Cityin vuonna 2014, jossa niin tässä leffassa niin vähän yhdistyy uusia tarinoita ja vanhoja tarinoita, mutta muistelisin kuitenkin, että tämä leffa on tunnettu siitä, kuinka ei ollut Carla Gugino, vaan Eva Green, miten hän on melkein 75% leffasta älästi. Mutta joo, ei se enempää siitä. Sitten tuli elokuva The Prince, minkä päässä se ei ollut on Prince, vaan ihan Bruce Willis. Sitten The Vice, tai Vice. Sitten tuli elokuva Rock the Cashbach, jossa näyttelee Bombay Bryania. Sitten Extraction, Precious Cargo ja Marauders. Ja sitten 7,3 arvosanalla saatu IMDb-elokuva Split. Tämä oli ehkä hienoin hetki, missä leffateatterin hetkessä kohdat tämmöinen paljastus, että tämä leffa, mitä me katsotaan teatterissa, oli jatko-osa Unbreakable-elokuvalle. Mä olin silleen, että I was like, oh nice. Sitten Once Upon a Time in Venice oli yllättävän viihdyttävä leffa. Mun mielestä viimeisimpiä, oikeasti hyviä komediallisia, toiminnallisimpia Bruce Willis-elokuvia mun makuun. Sitten tuli First Kill, Acts of Violence ja sitten Death Wish, mikä niinku oli vuonna 2018. Ja tää oli vähän niinku niitä semmosia viimeisiä leffateatterileffoja, minkä Bruce Willis sitten teki, että sen jälkeen sitten varvattiin tekemään jotain aivan muuta elokuvia. Death Wish oli ihan ok, mä en oikein itse kuitenkaan välittänyt tästä elokuvana, mutta kai joku päivä antaa mahdollisuus uudestaan tällekin. Sitten tulee tämmöisiä leffa kuin Reprisal, Airstrike, tosissaan Glass, mikä on varmaan yksinistettu sisään viimeisimmistä teatterileffoista. Tätä leffaa kuitenkin odotettiinkin jo pitkän aikaan, koska tämä niinku päätti tämä trilogia, mutta tosissaan Emma Shyamalan vähän niinku tahtoi tehdä myös tällekin jatkoon, mutta ilmeisesti se nyt jo kuitenkin varmaan jää tekemättä tämä jatko tälle elokuvalle sitten, niin mahdollisesti sitten voisi sanoa, että ihan kohtuu ok trilogia tämä oli kuitenkin loppupeleissä. Sitten Lego-elokuva 2, missä hän tekee cameon Lego-elokuva ukkona, mikä on Bruce Willis. Siis tosi hyvä cameo kyllä. Sitten hän teki visitin TV-sarjassa Orville. Ja sitten Mother's Brooklyn, Between Two Ferns the Moviesissa hän on haastateltavana Jack Galifianakisin kanssa, ja tää oli tosi hauska osuus kanssa. Leffa on muuten ihan ok, mutta ei sitä sen enempää. Sitten 10 Minutes Gone, missä hän on mukana Michael Chiklisin kanssa. Trauma Center, Survive the Night, Hard Kill, Die Hard is Back, niin tää on tää mainos, missä mainostetaan tätä jotain rautakauppatuotetta. Tämä on niin semmoinen viimeinen kerta, kun hän näyttää John McClaneä missään muodossa. Breach, Cosmic Sin, Midnight in Switchgrass, Out of Death, Survive the Game, Apex, Deadlock, Fortress, American Siege, Gasoline Alley, A Day to Die. Ja tulevia sitten on Vendetta, Fortress, Sniper's Eye,
Wrong Place, Dialogue Forever, Dialogue Lovers, Corrective Measures, Wire Room, White Elephant, Paradise City. Semmosta, semmonen ura tosissaan Brusella takana. Ja tota, joo, mä nyt olen sitä mieltä, että nyt on Brusella kuitenkin eläkkeensä ansainnut ja tosissaan hyvästäkin syystä, että ei kannata lähteä leikkimään enempää sairauksien kanssa. Ja tota, on se kyllä ihmeellistä, että näin Bruselle kuitenkin kävi vähän veikkaa. Siinä saattoi myöskin sen takia olla Bruseen tämä vaikea ymmärtäminen tosissaan. Se varmaan lähti tosissaan sitten siitä käyntiin, kun tämä juttu tapahtui tässä Tears of the Sun -elokuvassa, koska mä kuulin, että sen taustalla on tapahtunut jotakin. Ja tota, näin, niin. Mut kuitenkin, mä kuitenkin annan mun täyden tota, tukeni Bruseen perheelle ja Demille ja tyttärille ja tota noin, niin siitä, että tota, kuitenkin toi meille eteen näitä hienoja elokuvia uransa aikana ja niiden parissa on viihtynyt ja silleen, että tota, aina tykännyt tämän miehen elokuvista ja tosissaan mä käsittelen sunnuntana tämän Fifth Elementin teille sen takia, koska se on mulle yksi semmosia ehdottomia suosikkeja hänen elokuvistaan. Ihan senkin takia, että se on niin, niin erikoinen Bruce Willis-elokuva muutenkin sisällöltään, että tuntuu vähän, että se on semmoinen hyvin surrealistinen elokuva muutenkin sisällöltään. Että semmoista. Mutta hei, pallo taas teille päin. Mikä on teidän suosikki tai sinun suosikkisi, mitä tahansa mä muokkailen tämän lausekkeen, niin tota, mikä on teidän mielestäni paras Bruce Willis-elokuva, Bruce Willis-roolisuoritus, ja mikä teidän mielestäni on heikon Bruce Willis-elokuva ja heikon Bruce Willis-roolisuoritus. Ja tota, tosissaan tämä ei ole mikään miksi juuri hän, vaan tämä oli enemmän kiitos Bruselle tästä hienosta urasta, minkä hän teki meille. Ja vaikka ikään on kuitenkin 67 vuotta kuitenkin, niin olisi kuitenkin voinut jatkaa ehkä elokuvien tekoa, mutta afasia kuitenkin otti otteensa ja ei antanut enää miehelle niin kuin mahdollisuutta enää tehdä mitään se isompiakaan elokuvia. Eli harmiksen joudumme näkemään nyt vaan loppujen lopuksikin häntä näissä DVD-kansi elokuvissa, joka on niin kuin tosi harmillista, koska Bruce on oikeasti tosi hyvä näyttelijä. Hän teki tosi hyviä elokuvia niin kuin tämä tilanne lähti käyntiin. Että mutta ihme hyvin, että jakso tähän asti tehdä elokuvia ja tota, noin niin, mutta tota, sairauden kanssa ei ole mitään leikkimistä ja sen, kun se on tullut nyt sitten, niin sen kanssa pitänyt kestää. Että oikeasti voimia Bruselle, get well oikeasti. Ja tota, olisi se kuitenkin hieno nähdä jonkinlaisessa muodossa tota, Bruselle niin juhlittamaan sitten. Että hieno näyttelijä. Ei mulla muuta. Seuraavan kerran sitten sunnuntaina, kun puhutaan elokuvasta Fifth Element, ei minulla muuta näkemiin.